Niin, onneksi olkoon. Aarikka Oy viettää nyt juhlavuotta. Joo, meillä on suuri juhlavuosi meneillään tosiaan. Kun mä perustin tämän firman, niin siellä tehtiin pukukangas ja puku. Ja mä en löytänyt siihen mieleisiäni nappeja. Mä menin Lauri päähän, ostin palan lautaa ja veistin 5 nappia. Ensin myytiin ihan vaan pelkästään nappeja. Ja mä sain niin paljon nappitilauksia, että mä aloin todella suunnittelemaan nappeja ja niin huolehtiin kaikista niin aika niin ennakkoluulotonta tehdä puusta koruja, koska niitä semmoisia ei ollut. Ensin mä aloin suunnitella noita lahetavaroita, kynttilöjautoja ja puulautoja. Ja kyllä meillä oli myös rautatuotteita, eli oli rautaisia kynttelittöjä ja messinkejäkin jonkun verran. Se selvisi mulle aika äkkiä, että pitää tehdä suomalaisesta materiaalista, suunnitelmia kuin me suomalaiset. Ensin mä tein ihan vähän jakarandasta ja sitten hopeasta ja jakarandasta ja pitkä. Mutta sitten mä huomasin, että tämähän on ihan hölmöä, että mä käytän tämmöisiä jalopuita, että mä haluan käyttää suomalaisia materiaaleja. Niin mä siirryin sitten mäntyyn ja koivuun. Ja yksi tämmöinen meidän menestymisen on se, että mä oon ollut aina innostunut työstä. Ja mä tykkään työstä. Mä tykkään just tästä.